Niin terve, tässä on Jalmari Svart, Lähimmäisenrakkaus ry puheenjohtaja sekä Lassi Kaleva, kaupunginvaltuutettu. Ja haluttaisiin Lassi sulta kysyä, että miten sä oot päätynyt tähän auttaa näitä ihmisiä, päätynyt mukaan tähän toimintaan? No, meillä oli tuossa parisen vuotta sitten vaalitilaisuus ja siellä niin Jamma tuli sanoa, että heillä ei ole mitään paikkaa, että se talo puretaan, missä he on tätä ruokajakoa harjoittanut, jakanut kassia ihmisille ja kysyi sitten apua, että olisiko siinä mitään tehtävissä ja oli sitten yhteydessä meidän apulaispormestareihin Pekka Salmeen demareista ja sitten Matti Helimoon vihreistä ja täytyy sanoa, että kaupunkiorganisaatio tuli todella hyvin siihen mukaan ja taisi olla vajaassa viikossa, kun sitten kaupunki löysi uudet toimintatilat. Ja se, että miksi mä tässä on mukana, niin mun mielestä on todella upeaa, että Jamma ja sitten nämä muut henkilöt, jotka tässä tekee lähimmäisen rakkaustyötä ja helpottaa ihmisten kärsimystä, niin he kuuluu itsekin vähemmistöön. Ja mun mielestä hyvä tällä vähän raja-aitoja kaataa, että Tampere kuuluu kaikille ja me ollaan kaikki pohjimmiltaan vaan ihmisiä, josta välillä me kaikki tarvitaan apua ja välillä me voidaan sitten olla muiden apuna. Kiitos paljon, ja voisiko Jamma kanssa vähän kertoa, että miten sä oot kokenut tämän Lassin avun tässä? No Lassi on ollut oikeastaan meillä pääauttaja näiden vuosien aikana, että esimerkiksi Tesomalta, kun me jouduttiin lähteen, kun se talo hajotettiin niin meillä ei ollut tosiaankaan mitään paikkaa, missä jatkaa tätä toimintaa. Ja kiitos Jumalalle, niin meidän tiet kohtas Lassia minun silloisessa vanveissa, missä me oltiin jakamassa ruokaa ja kerroin Lassille tästä asiasta, niin ei mennyt monta päivää, kun mulla oli tämä uuden paikan, mikä on Nekalassa meillä, niin avaimet kädessä. Ja sitten nyt tämänhetkinen tilanne on se, että missä Lassi on pystynyt vaikuttamaan tosi paljon, että tästä paikasta kaupunki ehkä myytään paikan, niin me joudutaan taas hakemaan uutta paikkaa, mutta kiitos Lassen, niin hän sai meillä aikaiseksi kaupungilta, että me saatiin muutamaan päivään taas uusi paikka, että toivoa on tosiaan tässä asiassa, että kun on tämmöisiä ihmisiä ja ennen kaikkea mä en politiikasta ymmärrä hölkösen pöläystä, mutta sen tiedän, että Lassi ihmisenä, ketä kannattaa tosiaankin äänestää, jos haluaa olla itse huonompien ihmisten tai heikompien ihmisten puolella, niin Lassi on todellakin sitä. Kiitos Jamma. Mä haluan sen kiitoksen vielä välittää kaupunkiorganisaatiolle, että enhän mä itse pysty mitään tekemään, mutta siellä meillä on ollut hyviä apulaispormestareita ja hyviä virkamiehiä, jotka sitten on ottanut vakavasti tämän tarpeen. Ja tämähän on kaupungillekin myös hyvä asia sen johdosta, että tässä lievitetään hyvin paljon hätää ja kärsimystä, joka tulisi sitten yhteiskunnan hoidettavaksi ja kannettavaksi muuten, että tällainen tämä menee paljon, voisi sanoa yhteiskunnan kannalta myöskin paljon helpommin. Kiitos paljon teille molemmille. Ja haluan jatkaa semmoisella asialla, että Lassi tosiaan puolueensa kanssa niin kaataa raja-aitoja, että tosiaankin he ovat myöskin vähemmistöjen puolella, mistä mä en osaa sanoa muuta kuin suuret kiitokset. Niin perussuomalaisina. Niin, kyllä. Joo. Selvä, niin kiitos tästä paljon. Minä olen Lahja Erus ja edustan Lähimmäisen rakkautta. Ja tätä kautta olen oppinut tuntemaan Lassi Kalevan. Ja mikä tässä on tärkeintä, niin tämä, mitä hän edustaa tätä puoluetta, niin mä oon karsastanut tätä puoluetta aina. Mutta tämä mies on ylitse muiden. Hän on auttanut meitä niin monessa asiassa ja missä vaikeuksissa ollaan oltu, niin olemme voineet kääntyä hänen puoleen. Ja hän on ollut aina aikaa meille. Ja hän on laittanut todeksi sen, mitä hän on puhunut ja missä hän on ollut mukana. Olen Anita Svart ja olen tässä Lähimmäisen rakkauden yksi työntekijä. Ja olen tutustunut Lasse Kalevaan tässä joku aika vuosia sitten. Ja on ollut mulla semmoinen mieli kaikista poliitikoista ja heidän lupaamistansa, mitä he lupaavat ennen vaaleja. Ja kuinka ollakaan ne sitten haipuu johonkin ne lupaukset ja niistä ei niin sanotusti ole siihen lupauksiin. Mutta tämä Lassi Kaleva on
ainut, minkä on mun aikana, mitä on nähnyt, hän on toiminut joka hetki ennen vaaleja, taikka sitten niissä väleissä on ollut meidän kanssamme ja kaikki lupaukset on toteutunut. Hei, mä oon Linkle Hellevi ja on ollut mukana lähimmäisen rakkaudessa jonkun aikaa työntekijänä ja tunnen Lahjan ja Jamman. Ja tätä kautta on saanut tutustua tähän Lassi Kalevaan ja henkilönä hän on oikein empaattinen ja sydämellinen, luotettava. Ja hän on näyttänyt arkipäivän keskellä uskollisuutta ja ollut apuna kaikessa tässä työssä. Ja kannustan äänestä Lassi Kalevaa. Hei, mä oon Kataja Raili ja olen alkanut käymään tällä lähimmäisen rakkaudesta ja tutustunut näihin ihmisiin. Ja he ovat lähellä mun sydäntä sillä että heitä pitää auttaa ja kuunnella. Sillä tuntuu, että valtaväestökin vähän syrjii, mutta mä haluan olla heidän rinnalla. Ja niin kuin mä oon tullut tuntemaan tämän Lassi Kalevan, niin äänestäkää ihmeessä henkilöä, kuka ei peräänny, vaan lähtee viemään tätä asiaa eteenpäin. Niin, että nämä vähemmistökin saavat sen avun, mitä he tarvitsevat. 414 Lassi Kalevo. Äänestäkää. Nimeni on Vesa Linna ja olen toiminut oikeastaan alusta asti tässä lähimmäisessä rakkaustyössä noin 6 vuotta. Ja tämän työn kautta olen oppinut tuntemaan Lassi Kalevan. Ja voisin sanoa näin, että moni asia olisi meiltä jäänyt tapahtumatta, ellei Lassi olisi ollut mukana ja puhumassa myöskin kaupungin päättäjille ja muille. Esimerkiksi voisin sanoa näin, että tämä paikka, missä me nytkin jaamme ruokaa, niin ei olisi ollut mahdollinen ilman Lassia. Ja jatkossakin toivon siihen, että Lassi edelleen puhui meidän puolesta ja on meidän tukena ja tietyllä lailla turvana myöskin tuolla ylhäällä, ylemmillä tahoilla. Ja teille kaikille hyvät ihmiset, niin toivon, että äänestätte Lassia molemmissa vaaleissa. Sillä mitä enemmän Lassi saa ääniä ja mitä enemmän hän saa, sitä paremmin hän pystyy hoitamaan myös meidän asioita ja uskoisin näin myös teidän asioita. Ja muuta kuin numero Tampereen vaaleissa 414 ja aluevaaleissa 2431. Äänestäkää. Joo, minun nimi on Jalmari Svart ja vedän tätä meidän lähimmäisen rakkausta. Ja tämä on tosiaankin 6 vuotta ollaan tehty tätä työtä vähäosaisten ihmisten hyväksi. Ja siinä on paljon jonossa on maahanmuuttajia ja on kantasuomalaisia ja meillä käy vuosittain noin 25 000 ihmistä. Ja Jumala on siunannut sillä tavalla, että koskaan ei ole jakaminen loppunut, että aina on saatu jakaa. Ja Lassi Kaleva on ollut meillä tosi isona apuna, että esimerkiksi näitä paikkoja tosiaankaan ei ole ilman Lassia. Ja sitten Lassi on hoitanut jopa sillä tavalla, että me ollaan saatu uusia paikkoja, mistä me saadaan apua. Että monessa on Lassi ollut mukana. Ja hän on, kun mä olin epäilijä näitä poliitikkoja kohtaan, niin hän on kyllä kaatanut mielettömän paljon raja-aitoja siinä mielessä, että esimerkiksi mä pidin puoluetta, mitä Lassi edustaa, niin vähemmän, että ne tosiaankin vähemmän puhuu köyhien ja samatin vähemmistöjen puolesta, mutta nyt Lassi on kaatanut semmoiset raja-aidat ja nyt voin suositella Lassia sydämellisesti, että äänestäkää häntä. Meillä on Suomessa ja Tampereella todella paljon hätää ja kärsimystä ja on ollut todella ilo olla mukana tässä arvokkaassa työssä, missä autetaan yksi ihminen kerrallaan ja helpotetaan sitä arjen elämää ja arjen tuskaa ja toimeentulon tuskaa. Ja Uno on tehnyt todella suuren vaikutuksen
se, että vähemmistön eli romaneiden edustajat, niin he antaa omaa aikaansa, omia varojansa ja tosiaan välittää muista ihmisistä. Ja täällä ruokajonoissa niin on hyvin paljon ulkomaalaisia, mutta täällä on myös kantasuomalaisia, että on aika upeaa, että romanit auttaa ulkomaalaisia ja kantasuomalaisia ja antaa siihen, voisi sanoa, että kaikkeensa, mitä on katsonut tätä työtä, mitä he on tehnyt. Ja tässä niin on ollut todella ilo olla mukana ja todella iloinen ja kiitän myöskin muita poliitikkoja siitä ja meidän virkamiehiä, että he ovat olleet suopeita tällaiselle toiminnalle. Kiitos kaikille.